että ärsyttää vuosittain. On vanha historia niin edelleen. Vähän ollut vähän tilanteessa päällä, joo. On ollut karkailuja ja itse asioita edelleen päästään. Okei, joo, Laurasta tilannetta niin edelleen. Äiti sanoi 3 jaksa asumisessa, että ei jaksa todella täällä asua. Nyt yhdellä Laura yhdellä 3 jaksaa. Niin edelleen tilanne nyt päällä niin edelleen yhdessä. Välillä on hyviä päiviä, välillä on huonoja päiviä niin edelleen. Mutta välillä tuntuu, että ei jaksa joo. Mua ärsyttää täällä kello ajat ruoat. Aika